parallaa ja tervetuloa Neulovan Ninjan Edinburgh Yarn Festivaalin jälkeinen masennus osa 1 podcastin pariin. Onko nää nyt podcasteja, onko nää nyt vlogeja, onko nää nyt videoita, mitä nää on, kun tuntuu, että sanoo tässä ihan mitä vaan alkuun, niin aina tulee sanomista, että ei se ole sitä eikä se ole tätä. No, kuitenkin, mikä tahansa synkkä yksinpuhelu. Edinburgh Yarn Festival, EYF 19 ja perjantai. Ensin mä ajattelin, että mä olisin tehnyt yhden pitkän podcastin, mutta mä veikkaan, että ihmiset mieluummin kattelee vähän lyhkäsempiä kuin ihan järkyn pitkiä. Ja nyt ajattelin, että mä jaan nämä mun lanka ynnä muut ostosesittelyt perjantai, sitten lauantai ja sunnuntai ja sitten mitä muuta tuli reissulta niin kuin käsitöihin liittyvää hankittua. Joo. Edinburgh Yarn Festival. Ensimmäinen kerta mulle. Toivottavasti ei kuitenkaan viimeinen. Jos multa kysytään, niin oli ihan järkyn hauskaa ja kivaa. Jos katsotaan pankkitilin saldoa, niin pankkitilin mielestä ei ollut ehkä ihan niin kivaa. Mutta kun sitä pankkitilin saldoa ja luottokortin saldoa kattelee, niin eipähän tarvitse työmotivaatiota kauheasti etsiä. Me lennettiin sielunpuolikkaan kanssa Edinburghiin torstai-iltana. Torstainahan ne festarit alkoi. Ja sitten perjantai-aamuna sielunpuolikas lähti Englannin ja Skotlannin rajalle katselemaan roomalaisraunioita. Ja mä otin Uberin ja hurautin Corn Exchangeen. Ja oli niin hauska Uber-kuski, semmonen ilmeisesti jostain tuolta Afrikasta kotoisin oleva. Ja vaikka mitä ihmettä täällä tapahtuu, hän on nyt eilen ja tänään niin kuskannut pelkkiä naisia tänne. Milloin on 6 naista kyydistä, milloin on 4, milloin on 1. Ja onko nämä kaikki bussista tulevat naisetkin menossa tonne, mitä ihmettä siellä oikein tapahtuu. Ja sitten mä kerroin, että joo, siellä on tämmöiset isot lankatapahtuma. Ja siitähän sitten tämä herrahenkilö innostui. Joo, että ei, että ai sulla on lankafirma tai käsityöalan yritys, että joo, no, miten, että jos perustatkin tonne Afrikkaan haarakonttorin. Siinähän se rupesikin tekemään mulle kuulkaas bisnessuunnitelmaa jo Afrikan vallotukseen. No, ehkä nyt Neulovan Nina toistaiseksi vielä pysyy täällä koti-Suomessa. Mulla on reissussa kepit mukana ihan vaan sillä, että jos toi kinttu tai selkä tekee stopin, niin sitten teemme ihan reissupilalle kokonaan. Ja keppien kanssa olisin ollut oikeutettu tämmöiseen jonojen ohi pääsemiseen, mutta minähän sitkenä sissinä totesin, että ei, kun mä menen tonne jonottamaan sinne missä muutkin, ja oli kyllä niin hauskaa jonottaa siellä. Höpisin saksalaisen tytön ja 2 englantilaisen kanssa. Ja sitten me ruvettiin sen saksalaisen tytön kanssa katsomaan, että hei, sulla on katsottu näköinen huivi Exploration Station. Molemmilla oli Steven Westin suunnittelemaa Exploration Station huivi kaulassa. Ne oli siis semmoinen jono, että meillä oli kaikilla noi ennakkoliput. Siellä tosiaan sitten festarin perustajat ja muut vapaaehtoiset niin keräili ennakkolippu ostostodistuksia, mitä ikinä nyt on nämä siis tilausvahvistuksia pois, ja jako siinä jonossa jo kaikille nämä rannekkeet, niin ei tarvinnut muuta kuin sit kävellä sisään ja vilauttaa portselille rannetta, että hei, mulla on tämmönen, niin jono meni tosi nopeasti. Paikka oli vähän niin kuin vanha satama Helsingissä. Aika tunnelmallinen ja semmonen suht, ehkä sokkeloinen voisi sanoa. Mutta siis ihan joo, ajoittain oli aika ahdasta, mutta niin kun asiansa ajo kyllä. No, ensimmäiset 2 tuntia mulla meni varmaan siihen, että mä vaan niin kun suu auki siellä pyörin, että voi herran pieksut sentään, mitä kaikkea täällä on. Ihanaa lankaa, mahtavaa lankaa, kaikkea ihanaa voimita mallitöitä. Ja siis mullahan oli tarkoitus se, että mä vaan kiertelen perjantaina ja kattelen, että
mitä kaikkea siellä on. Ja sitten kun siellä on puolikas on mulle kantojuhtana lauantaina, niin sitten mä ostan enimmäkseen. No, sit mä siellä kattelin, että joo, toi olisi kiva siihen projektiin ja tää olisi siihen työhön. Mut kun siellä oli niin paljon muita ihmisiä, niin siellä tietyt langat rupes niin kuin ikään kuin loppumaan, niin mä ajattelin, että enhän mä nyt oikeasti voi ootella sinne lauantaalle, että onko niitä lankoja enää. Että se on pakko iskeä kiinni, kun niitä on. Niin se sitten ei mennytkään ihan niin, että mä vaan kattelen. Ja sitten tietysti kun ajattelin, että mulla oli yksi keppi ja toinen käsi vaan vapaana, niin se oli ihan mielenkiintoista välillä se mun menemiseni siellä. Mutta kaiken näköistä kivaa. Siis houkutuksia oli hirveästi. Sori, jos mun ilme on vähän kärsivä. Meillä kävi just meidän pullukka, Madame Punkero, norppa laatikolla. Ja norppahan on sitä mieltä, että kuningatar kun käy laatikolla, niin hän ei peitä, niin tää semmonen sininen savu tulee tällä hetkellä tuolta hiekkalaatikolta. No. Mutta festareilla jaettiin ilmaisin tämmöstä Wool Press -sanomalehteä. Täällä on paljon mainoksia. Sitten täällä oli siis todennäköisesti pääsee seinälle tämmönen ihana brittiläiset lammasrodut juliste. Sitten on tietysti messualueen kartta ja näytteileasettajalista. Sitten täällä oli vinkkejä, mitä kaikkea Edinburghissa voi tehdä. Sarjakuvia ja sitten ihan söpöt muutamat ohjeet, paljon yhdet ohjeet. Sitten on tästä paljon somessa olleesta tästä rasismijutusta ja muusta, että tällaista siellä jaettiin. Näitä mä otin pari ekstra kopiota. Menee parille ystävälle pieninä tuliaisina. Ihan kiva. Sitten Edinburgh Yarn Festivaalien tämän ison kanvaskassin ostin itselleni. Tai siis olin ostanut ennakkoon, niin ei tarvinnut kun käydä hakemassa. On muuten aika hyvän kokoinen, mahtui hyvin kantamaan omia ostoksia. Sitten tässä on tämän vuoden uusi pinssi. Nämä tuntuu olevan nyt nämä pinssit ja tällaiset niin ihan mieletön hitti käsityöntekijöiden keskuudessa. Joka firmalla oli. Tässä oli tänä vuonna tullut tämmönen limited edition ja tässä on tää ihana pässinpää. Mulla oli ajatuksena, että mä olisin ostanut Pink Hazelilta itselleni projektipussukan, mutta mun aivan ihana ystäväni Löytämön Tuija oli ommellut mulle maailman ihanimmasta laamakankaasta projektipussukan, niin mitäpä minä millään Pink Hazelin pussukoilla teen, vaikka ne ihania onkin, kun on oman ystävän ompelema. Ja täällä on muutama reissusta ostettu pinssi. Näillä ei sinällään ole mitään tekoa käsitöiden kanssa. Tossa on Tudor ruusu ja sitten on Louis Chessman shakkiukkeli. Ja tän ostin Writers Museumista. Tää on Robert Burnsin runosta To a Mouse, tämä Tim Rouse Beastie. Niin ne on siellä jo. Tähän sitten tulee muitakin noita pinssejä, mitä mä ostin, mutta tän sain just ennen kuin lähdin Edinburghiin. Niin tää on mulle synttärilahja. Mun synttärithän oli jo tammikuussa, mutta muutamien ikävien sattumusten takia ei olla keritty näkemään synttärikahvien merkeissä ennen kuin nyt vähän ennen reissua. Ja hei, Tuija, täällä on näitä ihania lankoja, että koskas tulet hypistelemään. Joo. Mä en nyt siis oikeesti muista, että mitä mä ostin ensin. Ja näin kun monethan tekee nämä videot silleen, että ensimmäinen ostokseni oli tämä. Mä vaan nyt näytän, mitä tuli hankittua. Yarnistry tekee kaikkea ihanaa ja pientä. Ja vähän isompaakin.
mun uusi lempparikynä Eat, Sleep, Yawn, Repeat. Totta kai pinkkinä. Sitten ehkä suloisinta ikinä. Silmukkamerkkejähän ei voi koskaan olla liikaa. Tämmöisestä glitteripleksistä laserilla leikattuja kimaltelevia lampaita. No totta kai, kimaltelevia lampaita. Tää näyttää vähän hassulta, mutta hei, koska Skotlanti, niin Nessie stitchmarkkereita. Siinä on Loch Nessin hirviö 4 osassa. Ehkä hienoimmat silmukkamerkit ikinä. Ja sitten ostin Yarnstrilta. Nää oli muistaakseni, onko nää nyt Brownie Padge nimeltään. Siinä on Ravelry ja Instagrammeri. Tossa on kolmion alareunassa reikä ja näiltä voi sitten tilata oman Insta- ja Ravelry-nimensä siihen roikkumaan. Niin sit se voi pistää tohon rintapieleen ja joka paikassa, missä sitten onkaan tekijöitä, niin näkee, että se oot sinä. Siis se oli muuten ihan mieletöntä tuolla, miten semmoinen välitön tunnelma siellä oli. Et niinku, mäkin olin kohtalaisen päästä varpaisiin vaaleanpunaisissa siellä ja kepit on vaaleanpunaiset, niin ensimmäinen, kun mä pääsin sisään, niin oli toinen näistä Edinburgh Yarn Festivaalin perustajista. Mä en nyt tiedä kumpi hän oli. Niin pysäytti, että voi että sulla on ihan vaaleanpunainen tunika ja toi huivi ja näin. Ja hirveän moni tuli kehumaan, että onpa ihana ja vitsi kun sä käytät noita värejä. Ja siellä kehuttiin puolin ja toisin toisten töitä. Ja se oli siis semmoista niin kuin ihan niin kuin aitoa kehumista ja semmoista niin kuin aitoa iloa, eikä silleen, että no joo, hei, ihan kiva. Että niin kuin silleen tosi välitöntä ja siellä niin kuin juteltiin ja ihan vaan moikkailtiin ja hei, se oot sinä ja näin niin kuin, että kummasti tuo internetti pienentää maailmaa. Se on ihan silleen kiva. Joo, kuten aikaisemmista listoista tai aikaisemmasta podcastista kävi ilmi, niin mun ostoslista oli melkoisen laaja. Mutta joo, aika hyvin mä kuitenkin, joo, no hyvin ja hyvin. Mä olen tilannut jotain ennakkoon sinne, kuten nää Cat in the Bagin Sinister Cardigan Just at Yarn, eli tässä on kaikkea ekstraa kivaa ja ohje ja sit vangat piti ostaa erikseen. No tähän kuuluu tää ihana canvas kassi, missä on Sinister Cat kissavillapaidassa. Aika makee, tosi tämmönen tukeva ja iso kassi varmasti tulee käyttöön. Sitten oli Sinister Cardiganin ohje. Ihan ja hyvin silmät killillään viirullaan kattelevia kissoja siinä. Niin ohje oli, ja tähän ostin langat lauantaina, nämä esittelen sitten siinä lauantain podcastissa. Niin, mut kuitenkin nämä hankin perjantaina tai hain sieltä, niin nämä esittelen nyt. Sitten tää Just at Yarn kittiin kuuluu vähän ekstroja, tosiaan toi projektipussukka oli yksi. Tämmönen ihana kissatarralla suljettu pussukka, jossa on tulkaas pois sieltä. Näitä perinteisiä tämmösiä silmukkamerkkejä pussillinen. Nämä on niinku eri värisiä. Sitten Sinister Cat kissa villapaidassa pinssi. Ja sitten tämmönen ihana It's the Final Cast Off rasia, jossa oli Sinister Cat villapaidassa. Nää näkyy varmaan niinku tosi huonosti.
Mut 2 tällaista toisenlaista. Kissa stitchmarkeria, silmukkamerkkiä. Toinen oli sininen ja sitten tällaisia. Itse kun on pitkät kynnet. Ei varmaan näy kauhean hyvin, mut siis saisinkohan näin. Sydämen mallisia silmukkamerkkejä. Kyseinen firma Cat in the Bag, miten ikinä tuo nyt lausutaankaan, mut kuitenkin, niin oli tehnyt Edinburgh Yarn Festivaaleille tälle vuotta niin tommosia limited edition so much yarn, so much tangle potential pinssejä, niin pitihän tää nyt hankkia kanssa. Tuntuu, että nämä pinssit on tosiaan tänä vuonna semmosia, että niitä oli kaikilla ja niitä tunnuttiin hamstraavan ihan tavalla. Noin on ne. Sitten kyse samalta firmalta. Cat Garden. I never promised you Cat Garden. Myös ohje. Tähän mulla on kanssa ostin langat. Ne näytän kanssa lauantain podcastissa. Sitten siihen kuuluu tämmönen vetoketjullinen, tosi tukevasta kankaasta on myös pussukka, missä on painettu tommonen kissa, puutarha kuva ja tänne kuuluu kanssa silmukkamerkkejä. Nää on nyt samanmallisia kuin oli noi moniväriset tossa edellisessä, mutta nää on siis kuparivärisiä. Ja näitten lisäksi niin tämmönen hieno Cat Garden pinssi. Näihin tosiaan, tää on siis mun mielestä ihan ylisulosen mallinen ja sitten noi kissakukat tossa kaarrokkeessa. Niin näihin tosiaan ostin sitten langat lauantaina. No sit mä voisin esitellä tän, mikä tässä jaloissa roikkuu. Sincerely Louis, ihana firma, tekee kaikkea semmoista söpöä ja höpsöä, mistä mä tykkään. Mihkäs mä sen ohjeen täällä laitoin, niin tämmönen. Eli tästä tulee niin kuin yksisarvisen pää, minkä saa seinälle. Ehkä vähän tämmönen raatokammarimeininki tulee, mutta siis tää on aika iso. Iso tyyppi. Musta oli aika hyvä systeemi, että ne myi pelkkiä ohjeita. Tai sitten sai ostaa isoon tai pieneen niin koko kitin. Itse asiassa multa puuttuu täältä yksi asia. Ne on todennäköisesti tuossa toisessa pussukassa, mutta siis tähän kuuluu langat, mitä tarvitaan. Tää on tämmöstä, siis no joo, okei, tää on akryylilankaa, mutta ehkä me nyt kestetään, kun tää ei tule vaatteisiin. Langat, mitä tarvii kaverin tekemiseen. Sitten siis se pussukka, mikä täältä puuttuu, siellä on silmät, ompelulanka, neula, kaikki mahdollinen muu, mitä tarvii. Sitten tähän MDF-levyyn ommellaan sitten kaveri kiinni. Jos nyt miettii, minkä kokoinen mun käsi on tähän levyyn verrattuna, niin aika ison kokoinen siitä tulee. Tää tulee siihen taakke. Sitten aika järeet 9-milliset puikot ja täytevanua. Siis no joo, joku tämmönenhän on siis maailman turhinta ostaa tuolta. Tämähän vie matkalaukussa ihan törkeän määrän tilaa, mutta eihän tää mitään paina. Mutta siis hei, vakuumi rullattava pussi, reikä tohon nurkkaan yllättävän pieneen tilaan. Sen saa sitten menemään, kun se vetää vakuumiin. Joo. Tää on tämmönen tosiaan, että tää tulee sitten jossain vaiheessa tänne mun kammarin seinälle.
muiden yksisarvisten joukkoon. Kannattaa käydä Sincerely Louisin sivuilla kurkkaamassa. Niillä on siis kaiken näköisiä ihanuuksia siellä. No, mähän jäin miettimään, mullahan oli ostoslistalla se pässi, mutta se, että mulla oli tämä olkapäällä, toi iso Edinburgh Yarn festivaalikassi olkapäällä ja kaikkea muuta, niin joo, no kantaminen oli hankalaa, niin mä totesinkin, että mä mietin sitä pässiä sitten hetken aikaa vielä. No, sitten monethan on sekä täältä mun Neulavan Ninjan Facebook-sivulta että Instagramista nähnyt, että tapasin Steven Westin. Se oli kyllä semmonen mega fun girl moment, että ei paremmasta väliä. Tosi välitön heppu. Siinä jakso jutella ja poseerata innokkaiden neulefanien kanssa. Ostin Westknitsin Steven Westin Hyper Knitting kirjasen. Täällä on ihania huiveja. Mun lemppari on ihan tämä Slumber Shawl. Täällä on myös ihan söpöjä pipoja. Ja sitten Tanja Keep on Knitting Kitin omistuskirjoitus siihen. Näitä siellä näkyy aika monella rintapielessä, mutta siis no ilo ja onni. Siinä kun odottelin omaa vuoroani Steveniä tapaamaan, niin työntekijä kiikuttaa mulle, että saako hän antaa Exploration Station huivista sulle tämmösen. Mun edellä oli Exploration Stationeita, takana oli muita niitä. Ei kaikki saanut näitä, vaikka näitä kuitenkin aika reilulla kädellä siellä jaettiin. Ihan kauhean onnellinen olen tämmöisestä huomionosoituksesta, vaikka tää nyt ei mikään one of the kind olekaan, mutta tää on mulle aika tärkeä. Olihan se kiva kulkea tommonen palkintonauha rintapielessä siellä. Westknitsin osastolta en ostanut muuta kuin ton kirjan tosiaan. Ihan kivoja. Täällä on siis villapaitaa, pipoa, enimmäkseen on huiveja. Paljon on noita pipojakin, tosi kivoja. Ja muut, ainakin yksi kauluri. Mitäs mä sitten... Olisiko toi? Onks täällä kaikki? Ei ole. Missäs on? Täällä. No ei tuolla. Hyvin on tälleen järjestyksessä. John Arbon Textiles. Tämmönen isohko kehräämä. John Arbon omistaa sen. Ne siis ihania lankoja. Siis mulla on niitä lauantain ostoslistalla ja lauantaina ostettuja lankoja. Niin esittelin ne sitten tosiaan lauantain ostosten kanssa. Mutta 25 punnalla, eli jotain 30, niin voi ostaa Mill Membershipin, joka siis tarkoittaa sitä, että saa vähän alennuksia ostoksista ja näin, myös messuilla ja muilla. No minähän sitten ostin Mill Membershipin itselleni, mikä tarkoitti sitä, että kaikesta mitä Edinburgh Yarn festivaaleilla ostin, niin napsahti 10% alennusta niiden nettisivuilla. Salaisilla jäsensivuilla saa sitten, onko se 20 pongoa pois. Niin. Sitten siitä tosiaan, kun liittyy siihen, niin saa tämmösen goodiebagin. Mä kävin hakemassa omani lankafestareilla. Niin siellä on tää on jäsenkortti. Siellä on itse asiassa kaiverrettu toiselle puolelle mun jäsennumero. Puikkomitta. Sitten tällaiset kuiski rintapieleen, niin ei tarvinnut kauheasti selitellä, että onko Mill Memberi vai ei. Et noin kun näki, niin tuli alennukset napsahti.
sitten oli kaikennäköistä tarpeellista infoa kyseisestä paikasta. Ja sitten jokainen jäsen saa tälleen näin randomisti valitut langat. Eli niillä on tämmönen ihana luomumerinoa kuin Knit by Numbers. Ja mulle napsahti Knit by Numbersin minikerissä tämmönen ihana harmaa. Ja sitten 100 gramman kerä 90% alpakkaa, 10% nailonia, 100 grammassa 600 metriä ja väri on Damson. Tää käy sukkiin ja huiveihin, aivan ihana tämmönen hyvin syvä, onko tää nyt violetti sitten? En tiedä vielä mitä mä teen, mutta siis tää on niin ihanan pehmeä, että varmaan joku huivi tai mikä tää kaul on suomeksi? Se nyt ei varsinaisesti kauluri, joku kauluri on mun mielestä semmonen, mikä ahistaa kurkussa. Jotain ihanaa tästä. Tosiaan. Ja sitten täällä John Arbanilla on tää kehräämä, niin se on Devonissa ja sinne sitten aina välillä pääsee tutustumaankin. Mutta näillä oli tosi iso osasto ja hyvin toimiva osasto ja siis ihan järjettömän upeita lankoja. Siis tää niitten Knit by Numbers lankasysteemi, niin siinä on 200 eri sävyä. Ja niiltä ilmestyy tämmönen annual. Tää on just ilmestynyt. Täällä on siis värikarttoja, on siis niin kuin langoista. Sitten on noista kehruukuiduista, villasta, silkistä. On lampaista juttua, hauskoja piirustuksia, miltä kehräämässä näyttää. Ja sitten täällä on siis tää Knit by Numbers värikartat. Ja sitten täällä on aika ihania ohjeita, malleja. Ja siinä esimerkiksi just toi huivi on semmonen, mitä mä ajattelen, että voisin tehdä. Tää maksaa 5 puntaa niiden nettisivuilla, ei oo paha ja postitukset ei oo kauhean kalliit Suomeen. Että jos kiinnostaa, niin jarbon.com kannattaa käydä kurkkaamassa. Joo. Niin. No mutta sitten. Tätä mä esittelin silloin Edinburgh Yarn Festival Etkoissa. Bura Firth, Gudrun Johnstonin suunnittelema ihana neulepaita. Rakastuin Eden Cottage Yarnsin lankoihin ihan totaalisesti. Ja tää on Pendle, 4-säikeinen Superwash Superfine Merino Wool. Siis tätä ei uskos, kun tätä hypistelee, että tää on villaa. Tää on niin ihanan pehmeä ja silkkinen. Siis ihan totaalisen ei mun värinen. Bark on väri. Tämä tulee tohon Bura Firth paitaan pääväriksi ja 3 muuta väriä on Large, tämmönen ihana vihreä. Flowering Currant. No nyt rupeaa olemaan semmoista mun väristä, vaaleanpunasta. Ja no, miksi se pysy siinä? Tämmönen ihana liila violetti. Tää on väri salvia. Niin näistä olisi tulossa sitten toi Bura Firth paita. Ja tää on semmonen, mikä mun tekisi mieli niin kuin napata puikoille heti. Ja on muuten ihanat langat. Harmi kun ei ole semmoista touchy-feeli videota keksitty. Joo, sitten otetaan toi. Stephen Westin Doodler. Tää on tämmönen mix and match lankasysteemi. Ensin mä löysin tämän Vicky Brown Designin
Tää oli Fluttershy. Täällä on vaaleanpunasta siellä täällä. Tämmönen ihana. Tää on Sukkalanka Merino 75 nailonia, mutta tää ei oo mikään kauhean karkea. Sitten Wool Kitcheniltä löytyi tämmönen Stolips. Tää on 80% Superwash Blue Faced Lesteria ja 20% bambua. Kaikki nämä on fingering vahvuisia. Ja sitten se kävi kämmi. Mä muistin, että tää on turkoosi. Ja menin Undercover-otterilta ostamaan tän aivan ihanan Citadelin Merino-sinkun. Ja ajattelin, että näistä tulee se. No ei, kun tää on vihreä. Korjasin asian seuraavana päivänä ja For the Love of the Yarnilta ostin vihreän. Niin näistä tulee toi doodleri. Nyt ruvetaan olemaan semmosessa niinku Tanjan värisessä. Ja nämä on kaikki aivan ihania. Sitten mulla oli, tää oli vähän tämmönen hutiostos tää Citadel, mutta tällekin on nyt sitten jo käyttöä. Tää odottaa. Tää löyti kaverin Ginger Twist Studiolta. Kävin siellä ihan erikseen, en käynyt Ginger Twist Studion messupaikalla, vaan kävin ihan kaupassa. Niin tää löyti kaverin sieltä. Mutta siitä sitten kohta myöhemmin. Mutta tosiaan doodleri oli siinä. Ja sitten mun rakkauteni Exploration Station ja Countess Blaze. Täytyy sanoa, että siis minä tiukkojen, pinkkien ja kirkkaiden värien ystävänä rakastuin hänen värjäyksiinsä. Muutenkin oli ihan käsittämättömän upea osasto ja upeat myyjät. Ja kovat tämmösiä yarn spotting meiningillä. Siellä hyvin, sanotaanko, roisia menoa välillä. Niin. Nää on Lady Persephone Sokiania kaikki, mutta ei siis tää ei tunnu sukkalangalta. Niin näistä olisi tulossa tämmönen aika ärhäkkä Exploration Station. Siis mä en nyt ymmärrä, mikä mua tänä vuonna jotenkin veti noihin tommosiin melkein voi sanoa neonvihreisiin. Et niin kun, näistä tulee varmaan aika ärhäkän näköinen huivi. Joo, mä oon siis tämmönen lankahaistelija. Sniffer. Joo. Niin. Näistä tulee tosiaan sitten. Nämä on kaikki fingering vahvusta. 425 metriä 100 grammassa. Niin näistä tosiaan sitten Exploration Stationia olisi tyrkyllä. Ehkä kesälomahommia, katsotaan nyt. Laitetaan näitä nyt vähän tästä pois. Päästään esittelemään noita vähän isompia. Siis oli kyllä aika. Nää on vaan semmosia, että näistä täällä Pohjolan perukoilla vaan unelmoi tällaisista langoista. Sitten Toftilla oli ainakin 2 osastoa. Toinen oli siellä Markiissa ja toinen oli sitten siellä, missä oli näitä muitakin näytteleasettajia. Ja mä veikkaan, että aika moni kävi kuvauttamassa itsensä näiden jättimäisten Moragin ja Dugin luona, mitkä oli virkattu sinne. Ihan mielettömän isot ja ihanat. Siellä oli näitä Edge Animalsia muutenkin, varmaan kaikki virkattuna. Oli virkkausopetusta. Carrie Lord teki omistuskirjoituksia kirjoihin. Siellä oli Toftin valokuva, mikä tää on, photobooth, siis tämmönen valokuvauskoppi, missä saa käydä ottamassa 3 kuvan. Noita kuvia itsestään meilläkin on lauantailta. Siellä on Puolikkaan kanssa tämmönen How to Look Idiot in Finnish -tyyppinen kuvasarja sieltä. Esittelin ne lauantaina. Ja mähän ostin sieltä itselleni Moragin ja
Dugin. Vai Dougalko tää nyt on? Kumpi tää nyt on? En mä muista, kun siitä on ollut niin montaa eri versiota. Mut kuitenkin tää on ihan Edinburgh Yarn Festivaalin eksklusiive, että on ilmeisesti vaan aina festareitten aikaan myynnissä. Ja Morag oli viime vuonna ja tänä vuonna, että mä en tiedä nyt tuleeko tää niille sitten myyntiin muutenkin, mutta siis nämä on ollut semmoset Edinburgh Yarn Festival niin kuin eksklusiiviset kitit. Että näissä on kaikki langoista neuloihin ja virkkuukoukkuihin, että ei muuta kuin virkkaamaan. Sitten kun ostin noin 2, niin sai tämmösen Toftin pienen kirjasen. Täällä on lähinnä ohjeita. Ja totta kai kun mä tykkään kaikesta höpöstä ja söpöstä, niin tää Narwhal oli siis ihan ykkönen. Mutta täällä on kivoja pipoja, kaulureita, on sukkaa, neulepaitaa. No, tossa oli esimerkiksi aika ihana pipo. Ja sit vielä, no se ei olekaan täällä, se onkin tossa toisessa. Nää jako ilmatteeksi tuolla. Niin Portobello hatun ohjetta. Et tää on nyt tehty harmaalla ja mustalla. Mutta aika moni oli hattu, mitä siellä tehtiin, niin siihen oli käytetty 3 väriä. Niin mä sitten ostin 3 väriä, et en tiedä vielä miten, että monessa oli tehty toi resori eri värillä ja loppuhattu sitten 2 muulla. Että miten sitten nämä järjestelenkään. Ja totta kai hatussa pitää olla tupsu, niin tämmönen ihana puuterisuiskusta käyvä alpakkatupsu sitten vielä. Että katsotaan nyt, että missä järjestyksessä noin langat menee, että mutta eiköhän näistä aika söpö pipo ensi talveksi sitten saada itselle. Ja koska noi pinssit oli nyt niin muotia, niin sit ostin vielä ton pienen Morag pinssin itselleni. Joo, siinä oli perjantain. Mä käyn vaan kattelemassa päivän, sanotaanko tuhot. Ja tää on niin pehmeä. Joo, ei nyt pitäisi voida lukemaan ohjeita. Joo. Mut tosiaan tää oli nyt niinku lauantain kun perjantain. Tää on muuten fiksu systeemi. Tää tulee siis nepparilla kiinni. Ei tarvi ommalla. Oli perjantain, käyn kattelemassa. Sitten nappasin Uberin uudestaan siitä. Menin hotellille ja oottelin, että tuo Siippa tuli omilta seikkailuiltaan kotiin, niin sitten käytiin syömässä ja alettiin valmistautumaan lauantaihin, jolloin toi minun ukkoseni oli mun kanssa siellä reppana joutu. Mut hei, mä tässä laittelen pillit pussiin tän osalta. Kattelen vähän uusia kamoja esiteltäväksi ja jatkan kohta toisen podcastin merkeissä, että näitä tulee nyt varmaankin tässä pari ihan peräkkäin sitten, että näette sitten, että mitä kaikkea muuta. Voi olla, että tulee 3 tosiaan, että kun mä esittelen ne loput käsityöaiheiset ostokset, niin joo. Mutta kiitos kun kattelitte. Jatketaan kohta seuraavassa videossa. Moi!